Jaha, päivä. Nyt se tapahtui sitten. On tätä mietitty pitkään. Tuli tuota kamera hommattua, tilattua. Onhan tätä tullut ajateltua jo pitemmän aikaa. Varmaan sen 2 vuotta, kun näitä videoita on tehnyt. Monesti ollut jo ostoskorissa, mutta nyt minä sen tilasin. En tiedä mitä tästä tullaan, mutta katsotaan. No mulkastetaanpas minkälainen aparaatti se on. No eli tämmönen. Osmo Action 3 DJI. Adventure Combo, tässä on näitä jotta häksättimiä mukana. Aakastaamas, miltä se näyttää. Mitä täältä löytyy? Siinähän se on. On se kyllä samaan kokoon. Tällaista ruvetaan reenoomaan sitten. Tuossa on varmaan tuota. Eli akkuja on 3 kappaletta tässä mukana ja tuota. Tämä on semmoinen lattausasema kai, että tässä sop laattua kaikki kerralla. On aika näppärä. Tuolla on varmaan niitä kaiken maailman häksättimiä. Ja tuossa on sitten se kepuukka, minkä nokkaan sen soppaka laitettu. Tämähän tässä on kätevä, tämä magneetilla tämä sopi kiinni tämä vekoottimenta. On yhdellä käydä vaan hankaa. No. Ledivalo vilikkaa tuo. Tuo sitten lyhyen, no tuossa näkyy kepuukassa kuvan. Tuo on aika kätevä. Pesukone jynkyttää tuolla. Ärhäkkä on tuo magneetti. No tällaista ruvetaan tuota videohommoa tässä. Kuhan nyt opettelen raahassa ensinnäkin. Ja sitten kai se pitää tietokone kanssa aakasta ja joku ohjelma opetella tuota käyttämään. Editointiohjelma nimittäin. Puhelimellahan minä olen kaiken tehnyt tähän mennessä, mutta olisiko tuo nyt aika jo muutosta vähän hakkea tähän niin homma, niin en mä niin tuota samanlaisessa aina tämä homma. Tuleehan minä puhelimella varmaan edelleen tekemään, kun sehän on aina yleensä mukana, mutta jos tällaista jotain niitä suunniteltuja videoita, mitä aina tietää lähtiessään tekevänsä, niin tehtäis tällä. Näikö se tuo vetäessä ohtaan puuruuvilla kiinni tosiaan ja lähtee tuota juoksentelemaan. Joo, nyt pitää ruveta opiskelemaan ja palataan sitten asiaan, kun minä suon tämän käänti ja olen videon tehnyt tällä. Miltä näette? Tämä on tämmöistä kaluston päivitystä pitkästä aikaa. Palaa tähän asiaan. Näin kun hei.